No, hyvää päivää Nelivarvasta tässä. Kokeilen tässä samalla ton webkameran mikin, että minkälainen laatu sitten tuleeko nauhoittaja YouTubeen julkaiseen, mutta tiedä. Mulla on jotenkin, mä luulen, että mä oon nyt niinkö pitäis valita jotakin. En tiedä mitä. Tässä kun mun tämmönen olo, että pitäis päättää toisen ihmisen puolesta. Mitäs tiedä, että onko se päätös oikea. Tänkin vaan ajattelin sen laittaa kumminkin videolle, mitä mä ajattelen. Mieti, ihminen on kumminkin mulle tärkeä ja mä en haluais luopua ystävyydestä sen kanssa, mutta jotenkin tuntuu, että meidän ystävyys tulee väliin hänen onnensa kanssa. Ja mä en haluais hänen onneansa kumminkaan pilata. Ja miten kumminkin laittaa videolle, miten mä pohjaan. Jokin vaan, en tiedä. Kumpikin ratkaisu on oikea periaatteessa, mutta mikä on oikea ja väärä? Sydän sanoo, että teet toista ja pää toista. Ei kai. Sitä ihmisen tarvi miettiä, että mikä on oikein, mikä väärin. Se on. Siinä se hauskin, kun mun pitäisi tietää, kumpi niistä on oikea päätös loppujen lopuksi. Pitääkö mun ajatella enemmän ystäväni onnea vai onko se edes onnellinen silloin enää, kun menettää ystäviänsä. Tai joutuu valitsemaan. Tai siis joutuu edes sellaisen tilanteen, että joutuu valitsemaan. Ystävät vai muut? Se ei ole enää hyvä. Mutta siltikin jotenkin pistää haikeaksi ajattelemaan sitä asiaa, että miksi? Mä pelkästään mun puhuminen sillä tuntuu aiheuttavan ongelmia. Sitten, että mä en tällä hetkellä halua olla kuin ystävä sen kanssa. Tai no, ja oikeesti mä en tiedä. Vaan se kaikki, mistä mäkin unelmoin. Mutta silti, en tiedä, mietinkö mä tähän tätä mun pohdiskeluvideota enempää laittaa, mutta tää on vaan semmonen, minkä takia mulla tahto mennä yöunen, että nukuin tosi huonosti ja mietin asiaa vaan, että miltä kannalta mun pitäisi ajatella tätä, tai kenen kannalta, tai mistä kulmasta, kenen. Siis ajattelin niin paljon, ettei saanut kunnolla nukuttua. Tai sellaisen, kun ollut koko päivä sen takia väsynyt, ei ole myös Facebookiin tullut pistettyä kommenttia. Mutta Nelivarvos kiittää ja kuittaa. Samalla kokeillaan webkameran mikki. Moro.